Pitäisikö sun sijoittaa postiin? Siis mä en kyllä muutenkaan tykkää käyttää postin palveluita, mutta nyt puhutaan niinku osakkeista. Ja tänään kun mä puhun lyhyesti postin osakkeista ja postin listautumisesta, niin meillä on tämmönen sadehattu, ehkä nyt enemmänkin hellehattu, mutta tää on tänään sadehattu, kun me suojaudutaan mahdollisilta Helsingin pörssin tuskan kyyneleiltä, että bear with me, tervetuloa mukaan ja katsotaan millainen posti on ja mikä tää listautumishomma on. Tervetuloa Kauppalehden puolelle. Kauppalehti teki tosiaan tämmöisen isomman artikkelin, missä seurattiin postin tiedotustilaisuutta ja siellä kun scrollailee alaspäin, niin löytyy tämmöinen Posti Group, mistä löytyy kaikki mahdolliset lukemat. Ja täällä on pari asiaa, joita mä korostaisin. Ensimmäinen on se, että liikevaihto on erittäin hidasta since 2022. 2022 vaikuttaa olevan postin niin kuin huippupiikki. Niin sen jälkeen kasvu on ollut hyvin hidasta ja kankeaa. Toki 1,5 miljardia on tosi vaikuttava summa, mutta nyt mietitään niin kuin kasvua. Ja sehän näkyy, että liikevaihdon kasvuprosentti viimeiset vuodet 23-24 on 4% miinuksella, että se ei kovin hyvä ole. Toinen, mikä korostuu, niin on nettovelkaantumisaste tällä negatiivisen puolina. Eli tosiaan hirveä velkaantumispiikki vuodesta 2021 lähtien ja etenkin vuoden 2023-2024 välillä. Ja tämä on muistaakseni siitä, että Posti otti siis velkaa sitä varten, että pystyy maksamaan valtiolle osinkoja. Niin toi on mun mielestä kovin hyvä juttu, että käytetään velkaantumistakin osinkojen maksamiseen samaan aikaan, kun velkaa voisi käyttää kasvuun, kun liikevaihdon kanssa on ongelmia. Toinen, mikä on mielenkiintoinen, on liiketulos. Eli Postihan on hyvin kannattava. Jos me katsotaan niin kuin kannattavuuden kasvua, niin vuodesta 2022 eteenpäin, niin on oikeasti aika kovaa tahtia niin kuin toi kasvu. Ja liiketulosprosentissa, niin kuin kasvuprosentissakin näkyy toi, että se on kyllä hyvä puoli. Ja se varmasti kertoo myös tästä Postin listautumisesta tarkemmin, että tämä tulee olemaan semmoinen, varma, pitkäaikainen osingon maksaja. Tai minkä sä unohdat salkkuun ja sit se maksaa sitä osinkoa, kun tää on tasasta kannattavaa firmatoimintaa. Sitten me hypätään tänne X:n puolelle, koska tosiaan meikäläinen on vaan tämmönen peruskommentoija ja sijoittamisen harrastaja, niin meidän pitää katsoa muitakin, on oikeasti jotain numeraalista järkeä ja tajua näistä asioista. Täällä on tämmönen kuin Tomi Lindell, ja Tomi Lindell esimerkiksi kävi näitä Postin kertoimia läpi. Eli nyt puhutaan siitä, että Bloombergin arvion mukaan 400 miljoonan euron markkina-arvon perusteella yhtiön enterprise value 608 miljoonaa euroa. Jos me katsotaan niin noita kertoimia sun muuta, niin EBC 0,4, EV/EBITDA 3,3, EV/EBITDA 9,4. Et niin kuin toi Tomi tuossa lopussa ton tiivistää, niin kasvuhan on todella hidasta ja pääoman tuotto on tosi alhainen. Et ei tää niinku mikään sellainen, että hehkeä kasvuraketti tuu olemaan, eikä tää tuu ole mikään semmoinen, että Postista puhutaan koko ajan silleen, että no niin, tää firma tekee iso juttu. Tää tulee semmoinen varma, vakaa, niin kuin mä äsken totesin. Tähän tarinan kulmakivenä tulee olemaan se osinko. Ja se on muutenkin, mitä suomalaiset sijoittajat haluavat. Tää on siinä mielessä tosi sopiva firma Helsingin pörssiin. Että kyllä suomalaiset tulee olemaan, jos osinkoprosentti tulee olemaan korkea, niin suomalaiset on ihan siis nuts. Tää lyhyesti niin kuin mun omasta näkökulmasta, niin en nyt kovin syty tälle Postin listautumiselle. Mun mielestä se on hienoa, että Posti listautuu, koska se herättää tätä Suomen IPO-markkinaa ja muuta. Mutta muuten mun on kyllä pakko sanoa, että ei tää mikään niinku kovin houkutteleva firma oo. Ja niinku varsinkin just ton liikevaihdon kasvun sun muun suhteen, tää ei jotenkin vaan sytytä nyt mua. Ja mä niinku mietin, että muitakin eurooppalaisia verrokkifirmoja, niiden kurssikehitys ei ollut kovin niinku houkuttelevaa. Ja ne on ollut tyypillisesti semmosia osinkokoneita, jotka on sit vähän niinku unohdettu. Ja ne on vähän sellaisia aika mitään sanomattomia. Et ala ei niinku kiinnosta, firma ei silleen kiinnosta ja tuettuja pelkkää osinkoa ja se perustuu siihen sen firman niinku listautumistarina, niin ei ole ihan mun niinku lempparihomma. Et esimerkiksi City-varasto on mun mielestä paljon mielenkiintoisempi kohde kuin Posti. Mutta joo, tää on tämmönen nopea Postin läpikäynti, kun täällä on nyt kaikkialla talousmedioissa muissa. Voisin tuoda oman mielipiteeni esille myös, koska tää on aika iso juttu Suomessa. Niin jos sua kiinnostaa tämmöiset videot jatkossa, niin käy tilaa kanava, käy heittää tykkää, jos niin algoritmi tykkää. Käy heittää kommentteihin, että voisiko tää olla semmoinen firma, johon sä voisit lähteä mukaan. Olisiko tää sun juttu?